En ole mikään räjähdeasiantuntija, mutta kerron sinulle nyt eläkepommista. Eläkepommi tarkoittaa sitä, etteivät aiemmin eläkkeisiin säästetyt rahat riitä niiden maksuun. Siksi korvauksettomia ylitöitä tehdessäsi osallistut eläkepommin rakentamiseen. Kun teet ylitöitä ilman korvauksia, ei työnantaja maksa myöskään eläkemaksuja. Hyvästit eläkkeille. Ääretön työpäivä ilman korvauksia tilalle. Jee! Nolla toleranssi korvauksettomalle ylityölle. 8tuntia.fi